Tervetuloa Pusulan Kärkölään, Lohjan pohjoisimpaan kylään ja kylätaloomme. Nyt tämä yli 100 vuotta vanha hirsikoulu toimii tunnelmallisena tapahtuma- ja kokoontumispaikkana. Kylätaloa käytetään monin tavoin. Täällä on pidetty monet syntymäpäivät, häät, sukujuhlat ja kurssit. Kyläyhdistys järjestää täällä vuosittaisen kesätapahtuman sekä vastapäisen kyläkirkon tapahtumien kahvitilaisuudet. Talvella käyttö on vähäisempää, mutta marraskuiset joulumyyjäiset ovat odotettu tapahtuma. Kylätalon ajanmukaistamiseksi teemme osin talkootyönä laajan remontin, joka valmistui vuonna 2020. Keittiö uusittiin ja talon sisälle saatiin esteetön WC. Lisäksi kuistille tehtiin pyörätuolirampi. Kylätalossa voi pitää juhlat 150 hengelle. Talon isompaa yläluokkaa ja hieman pienempää alaluokkaa voidaan käyttää ruokailuissa. Entinen opettajan asuinhuoneisto on myös käytettävissä, vaikka buffettilana. Isossa luokassa on näyttelyvitriini, jota voi käyttää esimerkiksi hääparin tai päivän sankarin esittelyyn. Kaikkia tiloja voidaan lämmittää puulämmitteisillä pönttöuuneilla ja luokkia myös ilmalämpöpumpuilla. Molemmissa luokissa on taulujen ripustuskiskot, joita voidaan hyödyntää koristeluihin tai vaikka taidenäyttelyssä. Kärkölän pienviljelijäyhdistys lahjoitti kylätalolle astiasarjansa toiminnan heillä loppuessa, ja nyt kyläyhdistys vuokraa tätä noin 100 hengen astiastoa. Talon pihalla on runsaasti tilaa järjestää tapahtumia ja parkkeerata. Lisätietoja saa kylän kotisivuilta. Tervetuloa tänne pitämään juhlanne!